Joo, nyt on pukkijähti ja pari viikkoa takana ja ei ole vielä päästy ampuun. Pari kertaa pukki on nähty, mutta olisi tänään tarkoitus istua kopissa tuossa pellon reunassa, missä on pukki kulkenut. Ja jos ei yön kytiksellä mitään näy, niin lähdetään aamulla sitten vielä kiertää peltoja ja kävellä. Tätä voisitte tässä kohtaa käydä kattoon, että miten mulla ja Jannella meni viime vuonna toi pukkijähdin aloitusviikolla. Noniin, nyt se tulee kohti. Saa katsoa. Joo, kaatuu. Näin. Yes! Joo, oltiin Kallen kanssa aamulla peltoja kiertelemässä. Meinattiin jo luovuttaa, mutta sitten tuli riistakameraan kuva tästä nuoresta yksilöstä ja päätettiin sitten vielä tulla koittaa. Ja tässä se nyt sitten makaa. Ampumamatkaa oli 140 metriä tuolta ojanpenkalta ja tähän se nyt sitten jäi. Ei yön kytis tuottanut tulosta, niin lähdetään vielä kävellen kiertämään peltoja ja katsoa, jos pukki löytyy sitten jostain toiselta pellolta. Voi nyt yksin toi kuvaaminen olla vähän vaikeata, mutta koitetaan nyt ainakin tähän Sotkamille sitten saada se kuvattua, jos ei muuta. Mutta joo, lähdetään katsoa, jos vielä pukki löytyisi tällä aamulla. No, tulin vielä yhden kytiksen jälkeen kävelee vähän peltoja, jos pukki löytyisi. Ja täällähän se oli niityllä syömässä tämmönen vanha tuttu pikku kutonen. Tätä on semmoista aluetta, tästä on hyvä kyttäämällä niitä ampua, kun on niin asutusta ja iso tie tuossa vieressä, ei koiralla oikein mitään asiaa tänne. Tässä on ollut nyt hyvin pukkeja, että tässä on 4 eri pukkia ollut samalla pellolla, niin hyvin uskallisia ampua tästä. Joo, onnistunut aamu, eiköhän lähdetä nylkeen täältä hyttysten keskeltä.